Tämä on mun mielestä erittäin hieno laji, koska tässä yhdistyy aika poikkeuksellisella tavalla niin kuin liikunta, urheilullisuus ja esteettisyys. Että tämähän pitää olla niin kuin kaunista ja soljuvaa. Kaiken liikunnan lisäksi aika semmoinen hieno elämänkatsomuksellinen puoli, että opetellaan hyvää suhdetta ihmiseen ja hevosen välille, on se sitten keppihevonen tai ei. Ja opetaan kunnioittamaan sitä ja se ehkä valmistaa myöhemmin niin kuin hevosharrastukseen. Tämä mun hevonen on Arabia tummatamma ja tämä on tollainen 18-vuotias, vielä virtaa riittää. Meillä on, kun se on niin vanha, niin on vähän jo sellaista kuumotusta. Sitten me tahdinnetaan meidän marssit. Me ollaan tällaisella rytmikulkusella. Et kun te katsotte, niin se lähtee aika hyvin ottaa sen rytmin heti tosta. Ja se, että kun tämä on jenkeistä, niin täällä on nämä cornrowsitkin, niin me ollaan näilläkin vähän, kattokaa harjoiteltu. Näin, kyllä se lähtee. Alkaas tulkottaa Riitta, alkaa kohta sähiseen. Tämän kaverin nimi tosiaan on Riitta. Me ollaan ratsastettu yhdessä jo pidemmähkö aikaa. Hän on saanut nimensä tietysti meidän pitkäaikaisen esikuvan Väisäsen Riitan mukaan. Ja meidän suhde on aika syvä. En mä tiedä mitä elämä olisi ilman Riittaa. Että tällaista me ollaan treenattu aika paljon. No niin, porkkanalle sieltä. Ensin ratsastajalle hyvin tehty. Sitten hepalle hyvin tehty. Niin on, ja vittu nyt siitä.